Elikkä moro! Täällä sitten otetaan Team Fortress tätä mun uutta sarjaa, elikkä uuden ajan alku. Osa 2. Nyt mennään. Ja taas jälleen Engineerillä ja taas mut tapettiin. Perusjuttu. Ja nyt taas täällä näin tappamassa muita. Miksi Samperi koko ajan mua ammuta? Mä haluan kuolla. Mitä hittoa? Mitä? Vatati heketis hek. Onks toi niinku meidän puolella? Vata heketis hek. Ui jumalauta. Ei Samperi, ei voi olla totta. Jeetas, minä olen elossa. Oi jumalauta, en mä halua tota mun päälleni. Samperi. Mä voisin rauhassa mennä tonne noin vaan ja sit rakentaa sinne niin sentriä. Jumalauta. Jos tän sais rauhas rakentaa sentrikaan, niin jos mä nyt kuolisin heti. Mä teen tämmösen yhden jännän jutun. Hitto meikä rakentaa tämmöseen paikkaan sentrikani. Ui jumalauta, nyt täytyy äkki pistää. Mihin mä nyt pistän? Pistetään tää. Ui jumalauta. Mä pääsin taas tänne näin, mutta jos nyt mä saisin rakentaa se sentri edes jotenkin rauhas. Varmaan näitte mihin mä äsken rakensin. En mä tiedä mitä järkeä siinä oli, mutta ei ainakaan kauheasti järkeä, mutta ei se niin nuuka ole. No, lagaa. Jumalauta. Nyt lagaa. Lagaa, ei muuta teekään. Ai, ei jumalauta. Jumalauta. Nyt kai täytyy ohjakset ottaa itselleni. Tolleen sitä pelotellaan pois. Nyt alkoi jo hiukan sujua tämä homma. Tohon noin. Ai jumalauta, että tänne tuotiin se. Ei se niin nuuka ole. Oi, kato. Ei jumalauta taas. Samperi. Mitä jumalauta? Ai jumalauta. Oi jumalauta. Samperi mä tapas sut. No niin, toi hoiti se. No niin, toivu jo. Toipushan se.
Tolle sitä kuuluu välillä hoitaa noin. Oikein nyt mä oon pysynyt taas jo aika kauan. Taas kato. Elos, voi jumalauta. Täältä on jännä ohjata. Se ei arvaa yhtään, että mä olen täällä näin. Ai jumalauta. Ei jumalauta. Jee. Tule nyt herranen jumala auttamaan meidänkin. Jumalauta. Ei sit mä käyn ite hakemassa tommosen. Oi jumalauta. Ketä nyt taas haluaa turpaa? Oi jumalauta. Lakaa. No ei enää. No niin, katsotaan mitä tästä tykkää. Samperi. Tämmönen on siisti laite. Ajattelkaa kuin samperin kauan mä oon pysynyt elossa, mutta nytpä kuolen. Minä kuulen. Ja minä sentrini hajoaa. Nyt se varmaan päättää. Oi jumalauta. En mä tiedä mistä mä. Nyt se tulee tuolta noin. Mä arvasin. Oi jumalauta. Oi kato. Eka tappo tää vehkeä. Ei jumalauta, nyt se on siinä. Nyt minä etsin muita engineerejä, jos ne ois jossakin täällä näin. Veikkaan ei ole. Onks täällä edes mui jumalauta? No niin, nyt näin, että hän rakensi tuonne. Mut anna yhden jutun. Viime videonkin mä lopetin vaan yhtäkkiä. Tai siis mä sitä lopettanut, se vaan lopetti noin. Et mä en sit tiedä yhtään, että milloin tää loppuu. Että älkää sit ihmetelkö. Et jos yhtäkkiä loppuu päuv. Kun mä en tiedä yhtään, että milloin tää loppuu. Kun mä oon niin tarkka näissä. Kun mulla on tää Bandicam ilmaisversio, niin. Sillä pystyy 10 minua kuvaamaan ja sit loppuu. Anna jo sitä metallia. Mä luulis, et se on niinku... Antais jumalauta. Jumalauta. Anna metallia, kun sä oot hitto täysilläkin. No niin jumalauta, vihdoinkin. Mutta ei tosaakaan oo paljon, anna sitä metallia. No niin, alkaahan jo jonkun verran niinku
Varmistetaan nyt, ettei toi oo mikään vihollinen.